Mehän ollaan Kuusankosken retkeilijöiden tämmöinen 55 plus toimintajaos ja me ollaan juuri oltu ulkoiluttamassa tämän talon asukkaita ja tavan mukaan me sitten päivän kuulumiset tässä vaihdetaan ja viihdytään keskenämme. Ei joukko muuten saisi tulla. Meillä on 4 eri palvelukeskusta tällä hetkellä ohjelmassa ja tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, välillä 10-13 alkaa nämä ulkoilutukset. Että jos kellä on päivisin aikaa ja haluaa vähän raitista ilmaa itsekin pois sieltä seinien sisältä ja hyvää mieltä, niin tervetuloa. Kun vie vanhuksen tuonne pois onnelliin ja ne kiitokset ja kaikki, niin se näkee ilmeisesti ihan, että hän on ollut tyytyväinen. Pääsee ulos. Joo, se yhteinen tekeminen ja ryhmäs oleminen ja sitten se, että meillähän on aina se, silloin kun me tullaan tänne ulkoiluun, niin meillä pitää olla myös hauskaa siellä, kun me ajellaan tuolla teillä. Että naurun remakoi, niitä aina yritetään, vaikka jotain ihan hassuja juttuja. Kyllä se lähinnä on se, että aina näiden vanhusten kanssa kun juttelee, niin tulee sellainen tunne, että ne niin kuin nauttii siitä, niin silloin nauttii itsekin siitä. No mulla on hyvin itsekkäät syyt. Tää kannustaa minut lähtemään pois sieltä 4 seinän sisältä ja olemaan hauskassa seurassa. Hyvin itsekkäät syyt. Okei, vanhusten kanssa sitten riippuen kuka on kulloinkin kyydissä, niin tulee puhuttua, kuultua vanhaa historiaa Karjalasta alkaen ja niin poispäin. Se vähän vaihtelee, kuka kulloinkin on kyydissä. Syy on yksinkertainen, koska meistä tulee kohta ulkoilutettavia. Tarvii olla sitten meitä ulkoille. Suuret ikäluokat. Niin. Joo, ja kohta nämä kaupunkien, valtion avut, kaikki ne vähenee, palvelu huononee, niin siinä on tarve silloin tälle vapaaehtoistoiminnalle. Se oli aika jännä motiivi tehdä tätä hommaa. Kehtaatko kertoa meille kaikille? Joo. Olen ollut siellä toisessa paikassakin ulkoiluttamisessa ja nyt sitten tässä. Ja minut kerran kysyttiin sitä, niin minä sanoin, että minä haluan tehdä tätä sen takia, että sitten kun minä itse olen sen ikäinen ja että tarvin apua, niin sitten joku tulee koputtaa sinne mun huoneen ovelle, että hei, lähdetkö ulos? Ja jos joku haluaa lisätietoja, niin voi Hannulle soittaa. Mä voin sitten kertoa koska ja missä ja neuvoa. Se ei voi olla puujalkainen. Eli sen verran pitää kuntoa olla, että jaksaa tulla. Eipä siinä oikeastaan muuta vaatimuksia olekaan. Ja sitten lupaa olla hauska meidän seurassa. Itse asiassa se maksaa 18 €, sillä tavalla, että pitää liittyä retkeilijöiden jäseneksi, josta seuraa se, että on sitten vakuutusturva, jos siellä tapahtuu jotain matkan varrella. Niin sen vuoksi edellytetään tätä jäsenyyttä. Se on vuositasolla, joo. Kettumaan palvelukeskuksessa ollaan yhdistyspohjainen, tuotetaan hoivapalveluita, fysioterapiaa, ateriapalveluita, todella merkittävä rooli. Eli paljon käyvät meillä täällä, osallistuvat meidän erilaisiin retkiin, ovat avustajina siellä. Sitten ulkoilutuksia joka tiistai. Ja niin, että joka toinen tiistai on tässä meidän palveluasumisen puolella ja sitten siitteet vuorottelevat silleen, että ja asukkaat odottaa sitä päivää, kun pääsee ulos. Et toki meillä niin kuin
viedään asukkaita muutenkin ulos ja hoitajat, mutta tänä päivänä on niin kiireistä sitten hoitajillakin, että retkeilijät on iso apu meille. Merkittävä apu ja tuovat iloa ja hyvää mieltä päivään. Retkeilijät on monta vuotta, niin monta vuotta kuin minä muistan, niin meillä on ollut, että itse olen talossa ollut 20 vuotta. No se, että tuo hyvää mieltä ja virkeyttä siihen asukkaan päivään. Ja se, että se on iso apu meille tavallaan, että hoitajat pystyy keskittyä sit niihin hoitotöihin ja asukkaat odottaa sit sitä päivää jo. Ja asukas on huomattu, että paljon virkeämpi. Minä olen muistaakseni 4 vuotta ollut täällä. Olen minä käynyt 2-3 kertaa ollut mukana. No siellä melkein tunti menee. Kyllä ne 0,5 kilometrin ja kilometrin pituisia on. Kyllä se ihan kiva on, kun ei huoli itse kävellä. Minä olen jaloistain vähän huonossa kunnossa. Se on kiva, kun saa kyytiä. Se, että ulkoiluttaja on sellainen mukava ja sitten saa olla ulkona, niin se on kiva.